Joo. Mennään jo. Tervetuloa Ennätystehtaaseen. Meillä on tänään tämmönen kuin Olli Huikkanen ottamassa olutta. Kyllä. Ja sulla on tarkoitus juoda jonkin verran tästä tuotista nyt lisää. Ja otan tässä ihan koen mielessä niinku maistia sen, että miltä tää niinku maistuu. Kyllä se on olutta. Kyllä. Sulla on tässä nyt 3 lasia rivissä ja sä meinaat ruveta pudottaa niitä aika hyvään tahtiin. Juot sä usein itse olutta kotona? No 1,5 litraa sekunnissa. No eihän se ollenkaan väärin oo. Mut ei mitään, mutta siinä on 3 tuoppia rivissä. Me ollaan ne kaadettu valmiiksi ja tästä vaan eteenpäin annat palaa. Kyllä, minun mä auta. NYT hep. Jep, piskamaa. Älä tee noin. Oho! Ei pysty. Toista ihan yllätyksen. Kyllä! Ihan yllätyksen. Lähti vähän vauhdilla.